Niin vaan tänäkin vuonna syksy seurasi kesää ja ruskan värit alkaa vallata maisemaa. Ollaan tultu komeasta ruskastaan tunnetulle muotkatuntureiden alueelle. Tällä hetkellä ollaan täällä Peltojoen varressa lähellä Kaamasen ja Karikasniemen välistä maantietä. Päästiin perille tänne pohjoiseen myöhään eilen illalla ja siinä lyhyen kävelyn jälkeen laitettiin leiri pystyyn tänne jokivarteen. Tänään on nyt tarkoitus lähteä tuota jokea seuraillen syvemmälle erämaahan ja siitä kohti alueen suurinta järveä, Peltojärveä. Meillä on viikko aikaa käytettävissä ja toiveena on, että reissuaikana päästäisiin noita ruskanvärejä ihmettelemään. Varmasti halutaan myöskin joku tunturi huiputtaa. Heti Peltojärven rannasta kohoaa Peltoaivi, yksi alueen korkeimmista tuntureista. Ja Peltojärven lounaispuolelta taas löytyy Kuorvikotsa, alueen korkein tunturi. Molemmilla on korkeutta lähelle 600 metriä ja niiden lisäksi tältä alueelta löytyy valtava määrä yli 400 metriin nousevia vähän matalampia tuntureita. Varmasti siis päästään myös avotunturissa reissuaikana liikkumaan. Kalastusvälineet lähtee myös totta kai mukaan, ja vaikka virtavedet on tähän aikaan vuodesta rauhoitettu, niin tuon Peltojärven lisäksi täältä löytyy kyllä suuri määrä pienempiä järviä ja lampia, ja niitä kiertelemällä päästään kyllä kalastushommia kokeilemaan. Me pakkaillaan tästä leirikasaan ja nostetaan rinkat selkään. Lähdetään sen jälkeen painelemaan tuonne syvemmälle erämaalta kohti ja katsotaan, miltä ne ruskan värit täällä muotkatuntureiden suunnalla oikein tänä syksynä näyttää. Näin sitä ollaan nyt liikkeellä. Lähdetään tästä polkua seuraillen tonne pikkuhiljaa Peltojärveä kohti. Siinä pitäisi tulla jossain kohtaa vastaan semmonen vanha tupa Lahtisen kämppä. Varmaan sitä käydään katsomassa ja sitten siinä pitäisi olla muutamia pieniä järviä. Katsotaan miltä ne näyttää. Tekeekö mieli kokeilla kalastushommaa siinä. En tiedä, ollaanko ihan vielä sen tarkemmin tämän päivän suunnitelmia lyötykään lukkoon. Voi olla, että noustaan tänään jo tonne Peltoaiville, kattelen vähän sieltä maisemia. Mutta sitä en tiedä yhtään, että mistä sitten leiripaikkaa katellaan. Onko jostain Peltojärven rannasta vai jonkun muun lammen rannasta. Sitä täytyy tässä päivän mittaan vähän miettiä. Täällä on kyllä tosi nätti päivä. Aurinko paistaa ja on varmaan lähemmäs 20 astetta lämmintä. Ihan meinaa tässä kävellessä kyllä lämmin tulla. Ei ollut yökään mitenkään vuoden aikaan nähden älyttömän viileä. Varmaan johonkin vajaaseen 10 asteeseen tippu lämpötila. Mut hyvin kyllä sinänsä tarettiin. Ruskanvärejä on jo ihan nätisti näkyvissä. Vielä on vähän noita vihreenkin sävyjä jäljellä tuossa koivunlehdissä paikoin, mutta kyllä pääsävy alkaa olla jo keltaisen ja oranssin suuntaan ja varmasti se tässä viikon aikana ruska taas etenee sitten. Ollaan kyllä sen suhteen ihan oikeaan aikaan liikkeellä.
lounastauko tähän väliin. Onnistuttiin jotenkin tuossa äsken vähän harhautumaan tuosta isolta polulta. En tiedä miten siinä silleen kävi, mutta päädyttiin johonkin semmoselle pienemmälle sivupolulle, joka sitten vei tonne suolle rämpimään. Siinä kohtaa hoksattiin, että nyt ei kyllä varmaan olla tossa sillä polulla enää menossa, missä kuviteltiin. Ja niinhän sitten kun lähettiin vähän tähän lähemmäksi tätä jokivartta, niin löytyikin tuosta taas tuo leveämpi ura sitten. Vähän ehkä tiputtiin kartalta tossa, mutta katsotaan, eiköhän me kohta taas, kun lähdetään matkaa jatkamaan, niin saada itsemme tästä paikannettua. Ihan hyvää pätkää ollaan kumminkin tultu jo tänään, että lounastauko paikallaan tässä kohtaa. Matka jatkuu. Voi olla, että onnistuttiin äsken tossa siinä polulta eksyessä samassa rytäkässä menee nyt sitten sen Lahtisen kämpän ohi. Mutta se selvinnee tässä kyllä hetken päästä, että me ollaan joko ihan aavistus vielä siitä kämpästä tuolla joen alajuoksun puolella, tai sitten ollaan tosiaan menty jo ihan aavistukseen ohi, mutta hirveän hankala tässä tarkkaan sanoa. Pysähdyttiin äsken tuossa ihmettelemään nyt tuota Lahtisen kämppää. Oli kyllä ihan hieno pikkutupa. Saatiin myös siinä sitten itsemme takaisin kartalle taas ainakin hetkeksi. Me oltiin aivan varmoja, että ollaan menty siitä kämpää ohi jollain tavalla, mutta kävi sillä tavalla perinteisesti, että oltiin taas kartalla menossa jo paljon pidemmällä kuin täällä maastossa, että varmaan siitä johtuikin, kun tuntui, että ei millään ympäristö täsmää kartan kanssa. Mutta nyt ollaan taas ainakin hetken aikaa tosiaan sekä kartalla että maastossa samassa kohtaa matkalla. Lähdetään tästä nyt kattelee, jos löydettäisiin tuosta tuo alempi Harrijärvi. Pitäisi olla ihan varmaan lähempänä kuin kilometrin päässä. Jos vaan yhtään näyttää kalapaikalta, niin varmaan sitten heitetään muutaman kerran uistinta siinä. Sen jälkeen sitten täytyy miettiä, että jatketaanko vielä matkaa vai ollaanko siinä sitten tuleva yö. On kyllä ollut nätin näköistä täällä tänään. Varsinkin tuo jokivarsi tossa on ollut kyllä tosi komeeta. Tuommoista koivikkoahan se enimmäkseen on, mutta sitten aina siellä täällä paikoin tommosia ihan vanhoja komeita mäntyjä siellä täällä. Ja siinä kun ollaan tuota polkua seurailtu, niin sehän on pitkälti siinä hyvin lähellä joen vartta kulkenut, niin on sitten sitä jokeekin saatu kateella kävellessä ja on kyllä kaikin puolin vaan komeen näköistä maastoa. Tältä näyttää alemmalla Harrijärvellä. Kyllä me päätettiin, että tässä ollaan nyt ensi yö. On niin komeen näköinen paikka ja en tiedä. Päästäänpä ainakin kokeilemaan vähän nyt kalastushommiakin sitten. Aika matalalla lampihan tää näyttää olevan, eikä se kauhean suuri ole, mutta
mistä sitä tietää, vaikka sillä jotain kalaa saattaisi ollakin. Että se tässä illan aikana varmaan kyllä selvitellään. Uusi yritys teltan pystytystä. Saatiin edellisessä telttapaikassa naapureita sen verran lähelle, että me koettiin ehkä kaipaavamme vähän enemmän yksityisyyttä ja tultiin sitten vielä tänne toiseen päähän järveä, jossa täällä saataisiin olla sitten paremmin rauhassa tämä ilta. Täällä kyllä tilaa riittää ja hyviä telttapaikkoja on, että eipä tästä iso vaiva ollut. Täällä ei ole vaan alkanut vielä pimennyskään. Nyt meinasit laittaa sen timelapsin. Paljon auton laittaa. Jostain tuolta suunnilta sen joen vähän tuolta toiselta puolelta. 15 eilen paisto. Se 6 yöllä, mutta ei se nyt ole tulossa näkyviin. Onpa harmi. Olisiko ihan hauskaa olla? En tiedä kuinka usein toisia kuun pimennyksiä on. Niin, ei niitä nyt ihan niin jatkuvasti ole. Muistin joskus lapsena nähneen sellaisen. Huomenta vaan. Tänä aamuna näyttääkin olevan vähän sateisempi aamu. Tai ei tässä nyt enää vettä tuu, mutta yöllä on jonkun verran satanut. Tänään piti olla kanssa se päivä, kun lähettäisiin nouseen tonne peltoaivin päälle ja mietittiin, että olisiko sitten sinne Kuorvikotsallekin noustu vielä tänään.
No sitä en tiedä, sinne on kyllä kävelymatkaa jonkun verran, mutta voi olla, että ei nousta kyllä yhdellekään tunturille nyt, ainakaan tässä aamupäivästä, että sen verran matalalla kyllä roikkuu pilvet, että ei ole mitään järkeä lähteä sinne. Täytyy miettiä vähän uusia suunnitelmia. Mennäänkö sitten tuonne Peltojärvelle tänään ja koitetaan kalastella sitä vai mitä keksitään. Mutta sitä meillä on varmaan kyllä aikaa miettiä tässä, kun aamupalaa laitellaan. Oli tuossa yöllä kyllä vähän jännä tilanne tässä. Herättiin siihen, kun täällä pyöri helikopteri tossa. Se oli tuossa tuon viereisen tunturin toisella puolella. No välillä kyllä tälläkin puolella lensi. Mutta se ihan selkeästi niinku naaras tuota maastoa. Sieltä oli iso valoheiti osoittamassa alaspäin ja kopteri lensi semmoista siksakkia tuossa pitkää aikaa. Välillä se lähti jo johonkin poiskin siitä, mutta tuli sitten taas hetken päästä takaisin ja jatkoi samaa hommaa, että kaikesta päätellen se jotain sieltä katteli. En tiedä, onko siihen paljon muuta selitystä, kun sieltä on joku joutunut sitten itselleen apua soittaa, ja sitä on sitten tultu kopterilla hakemaan, että toivottavasti on apua saanut, jos siellä joku on semmoista kaivannut. Taas mennään. Lähdetään nyt tästä suuntaamaan takaisin tuonne Peltojoen varteen. Mennään jossain kohtaa sitten varmaan joesta yli ja tuonne toiselle puolelle. Sieltä sitten lähdetään varmaankin sitä Peltojärven rantaa seuraillen etelään päin ja kokeillaan varmaan kalastushommaa siinä Peltojärvellä ja vähän semmoista mietittiin, että leiripaikkaa lähdettäisiin katteleen jostain sitten sieltä Peltojärven tuolta toisesta päästä. Mutta sen tarkempia suunnitelmia ei ole vielä tälle päivälle nyt tehty. Joka tapauksessa tuonne tunturi ei varmaan nyt kyllä lähdetä nousemaan, että sen verran on vielä pilvet matalalla ja muutenkin tämmönen sumunen tämä keli, niin katsotaan, jos sattuisi vaikka huomenna oleen sitten vähän paremmat olosuhteet siihen hommaan. Tästä lähtee nyt ilmeisesti tuo meidän seurailema polku nousemaan tuonne ylöspäin Peltoaivin rinteeseen. Me lähdetään varmaan kattelemaan jostain tuolta suunnasta nyt sitten reittiä takaisin tuohon jokivarteen ja sitten pitäisi löytää se ylityspaikka seuraavaksi. Päätettiin pitää lounastauko nyt tähän väliin. Päästiin tänne, mistä se nyt tuo Peltojoki lähtee tuolta järvestä laskemaan. Mutta vielä ei olla menty joesta yli. Näyttäisi, että tässä se on kyllä kohtuullisen kapea tuo joki. Mutta on siinä ihan suhteellisen vuolas virtaus ja en tiedä miten syvää se sitten on tuossa missäkin kohtaa. Että lähdetään varmaan syönnin jälkeen sitten tarkemmin kattelee. Eiköhän me sitten joku kohta joka tapauksessa löydetä, mistä toiselle puolelle päästään.
Me ollaan nyt oikeastaan jo tämän päivän kohteeseen päästy, kun ollaan tuo Peltojärvi tässä saavutettu ja sillä tavalla nyt varmaan sitten tehdään, että jostain kohtaa järven rannasta katellaan sen ensi yön leiripaikka. Ei lähdetä tänään tuonne mihinkään tunturiin nyt nousemaan, että toivotaan, että olisi sitten seuraavina päivinä jossain kohtaa vähän kirkkaampaa. Kyllä se tässä tänäänkin nyt välillä aina näyttää, että pikkasen tuolta aurinko pilkistelee pilven raosta, mutta aika matalalla on nuo pilvet joka tapauksessa ja tuolla tunturissa varmaan näkyvyys on suhteellisen heikko, että mieluummin sitten nousee sinne jonain semmosena päivänä, kun sieltä jotain onnistuu näkemäänkin. Kyllähän sieltä joesta yli päästiin. Komeelta näyttää kyllä tuo peltoaivi tuossa. Tuo on se jyrkkää rinnettä. Siinäpä se onkin syy, miksi meidän piti joesta tänne puolelle päästä. Tuon puolen rantoja ei paljon kuljeta. Tai mistä sitä tietää, vaikka sitten nyt saattaisi päästäkin, mutta helpommalla päästään ainakin täällä puolella. Lähdetään nyt varmaan tämän puolen rantaa seuraillen tonne järveä eteenpäin ja jossain kun tulee vaan hyvän näköistä paikkaa, niin sitten varmaan pysähytään kyllä uistinta heittään siihen. Eipä tullut siitä kohtaa kalaa vielä. Lähdetään jonkun matkaa jatkamaan vielä tonne järven rantaa seuraille eteenpäin. Ei me kyllä kauhean pitkälle varmasti tästä enää mennä, että kello alkaa olla jo aika myöhäisen iltapäivän puolella, kohta alkuillassa, että kyllä varmaan leiripaikkaa ruvetaan kohta puoliin katteleen. Mutta on kyllä positiivisesti yllättänyt nämä Peltojärven maisemat. Varsinkin täältä puolelta kun kattelee tuota Peltoaivin puoleista rinnettä, niin onhan se vaan näyttävän näköinen.
Tänään ollaan otettukin aamu aika hitaasti tässä. Meni eilen päivä aika pitkälti kävellessä ja vaikka ei mitään ihan valtavan pitkää siirtymää tultu, se tuntui vaan yllättävän raskaalta siinä. Illalla oltiin joskus ehkä 7 aikoihin perillä tässä. Tai löydettiin tästä tosiaan hyvä leiripaikka sitten lopulta täältä Peltojärven rannasta. Ja siinä teltta kun saatiin pystöön, niin sen jälkeen ei oikeastaan muuta jaksettukaan, kun vähän ruokaa tehtiin ja teet keiteltiin, mutta lähdettiin sen jälkeen sitten suoraan nukkumaan. Että jäi kalastus kokonaan välistä vielä illalla. Tänään aamullakin nukutti sitten aika pitkään ja ylipäätään ollaan tässä aamu melko hitaasti otettu, että täällä olikin aika tiukka sumu vielä tuossa hetki sitten. Ei näkynyt järvellä kyllä vastarantoja mistään suunnalta ja muutenkin aika semmonen kostea on ollut ilma-ala, mutta nyt ihan kivasti helpottaa sen sumusuhteen, että on maisemat avautunut tonne ympärille ja näkee miten hieno tämäkin on tää paikka tässä, mihin nyt teltta laitettiin. Täytyy lähteä pikkuhiljaa vähän kokeileen kalastushommaa nyt tohon. Päätettiin sillä tavalla, että pidetään leiri tässä paikalla. Nyt vielä ensi yönkin. Lähdetään sitten sen jälkeen tonne etelän puolelle. Siellä on noita muutamia vähän pienempiä järviä ja tuntureita, niin jostain sieltä sitten katellaan reittiä pikkuhiljaa takaisin tonne Muotkan ruoktua kohti. Mutta tänään pitää nyt kyllä enemmänkin ehtiä paneutua tuohon kalastushommaan, että kyllä mä siinä eilen illallakin tuossa rannassa kun kävin, niin huomasin miten varsinkin hämärän tuloaikaan näytti, että siellä kaloja kävi kyllä pintomassa, että en tiedä oliko harria vai mitä oli, mutta tänään koitetaan ottaa siitä selvää. Kyllä sieltä ainakin 1 syömäharri saatiin. Äsken tuli tuossa ensin alamittainen, pikkusen alle 30, jonka päästin takaisin, mutta nyt toi tuli sitten äsken. Ja se on, mitä nyt olisi joku 3/3, justiin mittakala, sopiva ruokakala, mutta kyllä meille toinenkin samanlainen tähän ihan hyvin vielä pannulle mahtuisi, että jatketaan kalastusta. Kalastin mustikan. Kyllä tälläkin nälkä lähtee, kun näitä tarpeeksi syö. Tänään on ollut kyllä mukava, kun ollaan saatu olla ihan täysin omassa rauhassa täällä. Että ei ole näkynyt ketään tässä järven rannassa kyllä kulkemassa. Eikä ole kuulunut oikeastaan ihmisen ääniäkään mistään. Että tossa eilen ja toissapäivänä, kun sitä joen vartta käveltiin ja polulla mentiin, niin siinähän tuli kyllä jonkun verran muitakin vastaan. Ja tuntui, että siinäkin kun oltiin se alemman Harrijärven rannassa leirissä, niin kyllähän siinä oli joku toinenkin porukka sitten saman lammen rannassa ja vähän joka puolelta kuului vähän väliä ihmisen ääniä, että
oli semmonen erämaan rauha ehkä pikkusen hukassa, mutta nyt on päässyt tänään ja eilen tässä jo ihan mukavasti siihen fiilikseen. Varmaan jos jatketaan matkaa tästä vähän tuolla syrjemmällä polusta, niin saadaan toivottavasti sielläkin sitten aika hyvin omassa rauhassa kulkea. Kello alkaa olla jonkun 6:30 tässä. Lähdetään vielä kokeilemaan vähän kalastushommaa tässä. Ajateltiin, että kävellään tuohon jonkun matkan päähän. Sinne pitäisi olla tommonen hiekkaranta, niin käydään sitä kattoo, niin tullaan sieltä takaisinpäin tähän leiripaikkaan sitten sillä tavalla, että heitellään siinä matkalla. Onhan täällä ihan komea piitsi. Vaikeutui jonkun verran kalastus tässä. En tiedä mitä tapahtui, tai siis tiedän mitä tapahtui, mutta mistä se johtui. Vapaa napsahti ihan tuolta melkein tyvestä poikki, tai tosta oikeastaan tämä niinku teleskooppi vaan ensimmäisestä liitoksesta. Siitä se vaan kesken heiton pamahti poikki ja tälle on kyllä hankala tehdä yhtään mitään, että voihan sitä koittaa jotain semmoista, että vuoleskelee sinne jonkun puukalikan sisälle ja pyörittää kovasti korilla teippiä ympärille, mutta ei tällä käytännössä varmaan kyllä tässä reissussa enää paljon heitetä. Ei tämä tilanne välttämättä olekaan niin lohduton kuin miltä se tuossa hetki sitten näytti, että sain tosta puukon kärjellä kaiverrettua tuolta nuo katkenneen vavanpalat pois tästä halkasijalta isommasta osasta. Senhän saa nyt uitettua tämän vavaan kyllä tänne sisälle, että mä luulen, että jos siihen nyt vaan tuohon tirvasee sopivasti teippiä päälle, niin kyllä se saattaa jopa heittämistäkin kestää, että kokeillaan ja katsotaan miten tässä käy, mutta vähintään kyllä yrittää nyt täytyy, että eihän tämä enää varsinainen teleskooppivapaa tämän jälkeen ole, tai se ei niin pieneen tilaan pakkaudu, että se ei tuo ensimmäinen nivel tuosta uppo enää sisälle, mutta se on nyt pieni murhe tässä kohtaa. Jos tämä ylipäätään saisi vaan heittämistä kestävään kuntoon, niin se olisi jo älyttömän hyvä homma se. Sehän tuli suurin piirtein oikeaan asentoonkin. Katsotaan. Ei tämä ihan täysin tuhoon tuomittu välttämättä ole. Itellä on kyllä tapana aika voimakkaasti tempoa aina tuossa heittäessä, että voi olla, että joutuu nyt vähän varovaisemmin ainakin ensimmäisen kerran kokeilemaan, mutta kyllä mä luulen, että tämä saattaa jonkunlaista kalastamistakin kestää. Se olisi totuuden hetki. Katsotaan miten tässä kävi. Paremmin pelaa kuin uutena. Ainakin melkein. Kyllä tällä näköjään heittää. Tai ainakin yhden heiton heittää. Sitä en tiedä miten käy, jos kalaa tulee, mutta kyllä mä uskon, että se oikeastikin pientä kuormitusta kestää. Joku 10 senttiä lähti varmaan suunnilleen vavaan pituudesta pois, mutta se nyt ei tässä kohtaa tunnu yhtään missään.
näin se matka jatkuu taas. Lähdetään nyt tästä suuntaamaan tonne itään päin. Sieltä pitäisi löytyä semmonen kuin Suoppajärvi. Pysähytään siihen varmaan ainakin hetkeksi kokeileen kalastushommaa. Sitten siinä Suoppajärven itäpuolella pitäisi olla muutamia tuntureita. Tänään näyttäisi, että saatiin tämmönen ihan nätti aurinkoinen päivä, niin voi olla, että noustaan sitten sinne tunturiin jossain kohtaa iltapäivällä kattelee vähän maisemia. On ollut kyllä aika epävakaista tässä nyt tämä reissu kelien puoleen tähän saakka, että vähän väliä tuntuu, että tulee vettä ja on ollut aika sumusiakin aamuja, niin kuin eilenkin esimerkiksi oli. Ja nyt sitten kun tämmönen kirkas ja nätti päivä sattui, niin täytyy käyttää kyllä tilaisuus hyväksi ja nousta tosiaan jossain kohtaa vähän korkeammalle. Eilen illalla oli ihan komea kuutamo siinä jonkun aikaa näkyvissä ennen kuin pilvet peitti taas näkymän ja revontuletkin kävi hetken aikaa taivaalla. Ei kovin voimakkaana, mutta sen verran, että voi sanoa, että päästiin niitäkin tässä sitten ihailemaan. Sitten Suoppajärveltä jatketaan varmaan vielä jonkun verran matkaa kumminkin tänään. Ei olla ihan tarkkaan mietitty, että missä on sitten tuleva leiripaikka. Siinä ympärillä on muutamia muitakin pienehköjä järviä, että varmaan jostain semmoisen rannasta sitten koitetaan leiripaikka katella. Pikkuhiljaa lähdetään myöskin kääntämään suuntaa jo sitten takaisin tonne Muokkanruoktua kohti. Meillä on tässä tämä päivä, huominen ja ylihuominen vielä kokonaisia reissupäiviä jäljellä, että pikkuhiljaa palaillaan takaisin päin. Tänään on kyllä tämä maasto ollut aika paljon helpompaa kulkea kuin toissapäivänä, kun tultiin siinä sen Peltojärven rantoja. Siinä oli semmoista paikoin ihan tolkutonta kivikkoa ja sitten kasvoi tuota vaivaiskoivua ja muutenkin tosi hidasta ja raskasta maastoa kulkee, että tässä saadaan nyt mennä oikein mukavaa avoimessa maastossa ja matka kyllä etenee kivaa tahtia. Sieltä pilkistää nyt Suoppajärvi ja ilmeisesti takana on tuo Suoppajavru-aivi. Katsotaan, onko se nyt sitten ainakin yksi niistä tuntureista, mihin tänään toivottais nousevamme. Varmasti aukenee kyllä komeet näkymät tuolta päältä. Laskeudutaan ensin nyt tuonne johonkin järvenrantaan ja pidetään siinä varmaan semmonen kalastus- ja lounastauko. Sen jälkeen sitten eteenpäin tonne toiselle puolelle järveä. Onko se pikku taimen? Joo. Saatko sä päästä jotenkin siitä? Tää on ihan niinku, tää on näköjään taimen. Miten tällä värillä on niin sanoa. Siitä vaan 3 kertaa ton kokoinen, niin saadaan se pannullekin. Joo. En tiedä, kun näin matalassa on ne isot kalat. Älä sano. Mutta on täällä kalaa ainakin. No. Nyt juu, varmaan nyt hetki jatketaan vielä kalastusta. Joo. Eipä sieltä mittataiminta tai mitään muutakaan ruokakalaa saatu, että lounas löytyi tälläkin kertaa Blåbandi-osastolta.
lähdettiin nyt nousemaan tonne tunturiin Suoppajävri Aiville. Katsotaan minkälaiset maisemat sieltä avautuu. Ja jatketaan sitten varmaan siitä tuolla vähän korkeammalla matkaa eteenpäin tuonne seuraavalle järvelle, mistä voitais leiripaikkaa koittaa katsella. Mahtavaa kyllä, että sattui yksi tämmönen päivä tähän, että on tosiaan aurinkoista ja kirkasta, niin kannattaa nousta tonne puurajaa yläpuolelle. Sieltä varmasti hienot maisemat kyllä avautuu. Yksittäiset männyt yrittää sinnitellä täällä vielä 400 metrin korkeudessa. Tästä jos ilmastonmuutos etenee, niin kyllä varmaan tänne enemmänkin ajan saatossa ilmaantuu. Tämän näköinen leiripaikka löytynyt sitten. Tää on Terston Latvajärvi nimeltään. Tässä komeasti parin tunturin välissä täällä tämmöisessä vähän niin kuin laaksossa. Nätti paikka kyllä ja päästään huomenna tästä sitten hyvin taas matkaa jatkamaan. Pitää varmaan tässä illan päälle kokeilla vielä vähän kalastushommaa tässä. Sitten jotain ruokaa tarvitaan ja sen jälkeen varmaan kömmitään tonne makuupussiin. Oli kyllä tänään ihan todella näyttävät nuo maisemat tuossa matkalla, kun tänne tultiin ja kannatti tulla tuolta avotunturin kautta. Hienoa, että sattui nyt tämmönen aurinkoinen päivä, niin päästiin sinnekin nousemaan.
pientä taimenta se näytti tässä järvessä olevan, mitä siinä on, tai ainakin mitä nyt onnistuttiin sitten saamaan, että sitäpä ei oikein ole mitään mieltä kalastaa tässä, kun ei sitä voi ruokakalaksi ottaa kuitenkaan. Periaatteessa ollaan sen verran korkealla, että olisi voinut olla vaikka Rautujärvi, mutta tämä nyt oli sitten Taimenjärvi tosiaan ja ei oikein kovin suuri luotto tai odotukset ole siihen, että siitä mittakalaa olisi mahdollistakaan saada, niin kalastellaan sitten varmaan lisää huomenna jossain tuolla seuraavilla järvillä. Tänään on nyt tämän näköinen Globandi linja taas. Nyt jos me nyt vielä jotain kalaa päästäis tässä loppureissustakin paistamaan. Haukea varmaan. Tänä aamuna tapahtui semmonen ihme, että kengät tuntui jalkaan laittaessa lähes kuivilta. Se olikin ensimmäinen kerta varmaan liikkeelle lähtöpäivän jälkeen. On ollut oikein komea aamu tässä. Aurinko taivaalla ja lämpötila varmaan lähellä 20 astetta jo tässä kohtaa. Jatketaan matkaa nyt sillä tavalla, että noustaan alkuun vielä hetkeksi tuonne avotunturiin. Lähdetään sieltä sitten pikkuhiljaa laskeutumaan alaspäin takaisin tuonne Peltojoen varteen. Sinne olisi tarkoitus yöksi mennä johonkin kohtaan. Huomenna lähdetään siitä sitten jokea seuraillen tuonne palailemaan takaisinpäin maantien varteen. Laitetaan viimeinen leiri johonkin siihen lähelle maantietä jo ja siitä yli huomenna aamulla suunnataan sitten kotimatkalle. Tässä nyt tänään vielä pitäisi matkalle sattua muutama tuommoinen pienempi järvi tossa. Varmaan pidetään siinä ainakin kalastustauko, ehkä lounastaukoa myöskin. Mutta muuten ei ole sen tarkempia suunnitelmia tälle päivälle tehty. Mennään taas vähän fiiliksen mukaan, mutta johonkin kohtaan Peltojoen varteen yritetään sitten joka tapauksessa illaksi keretä.
tässä olisi nyt sitten pieni tauko paikallaan. Ollaan tässä kahden järven välisellä kannaksella ja kokeillaan pieni hetki kalastusta varmasti ja sit jos ei mitään ala tapahtuu, niin laitetaan jotain muuta ruokaa tulille. Komeen näköinen paikka kyllä. Näkyy tuo peltoaivi hienosti tuossa taustalla. Eipä jaksettu lopulta kauhean pitkään kalastaa siinä ennen kuin luovutettiin. Oli sen verran nälkä, että lähdettiin sitten tekemään muuta lounasta. Komea on kyllä tämä paikka tässä näiden järvien välissä. Mahtava näkymä tuonne peltoaivin suuntaan. Pitää joskus kyllä suunnitella reissu sillä tavalla, että voitaisiin olla sitten vaikka tässä kohtaa leirissä joku yö. Nyt lähdetään kuitenkin leiripaikkaa etsimään tuolta Peltojoen varresta. Meillä on siihen muutama kilometri matkaa tästä. Ja siinä varmaan sitten jokivarsi kun saavutetaan, niin mennään vielä jonkun matkaa sitä sitten eteenpäin. Sieltähän se jokivarsi tuli aika nopeasti vastaan ja tupsahettiin oikeastaan vähän vahingossakin tämmöiselle tosi nätin näköiselle leiripaikalle. Päätettiin sitten, että jäädään tähän. Huomiselle jää nyt ehkä pykälän verran enemmän kävelyä kuin oli etukäteen mietitty, mutta toisaalta meillä ei huomiselle ole enää mitään muuta suunnitelmaa kuin kävellä tonne lähemmäksi maantien vartta, että se ei siinä kilometri sinne taikka tänne tunnu oikeastaan missään. En mä tiedä mikä siinä on. Ei siellä nyt mitään se ihmeellisiä tuntureita tai se, mutta siellä olisi varmasti sitä mäntymätsää, sitten voisi vaan niinku olla ja nauttia siitä luonnosta ja sellaista. Ja sitten en mä tiedä, siellä tuskin tulisi sellaista niinku ahnehtimisen pelkoa. Äkkiä nyt karvilta kattoon ja kauhean tulla, mutta... Niin. Onhan sielläkin avotunturialueita ihan kohtuullisen suuria. Tavallaan vähän tietysti.
näin se olisi viimeinen reissupäivä käynnistynyt. Lähettiin tästä nyt Peltojokea seuraillen pikkuhiljaa tuonne alavirtaan päin. Kävellään nyt tällä kertaa täällä joen itäpuolella, kun tullessa tultiin tuolta länsipuolta. Samanlainen leveä polku näyttää tässäkin menevän kuin toisella puolella jokea, että ei paljon varmaan suunnistaa tarvi sen kun vaan polkua seuraillaan. Oikein nätti päivä näyttäisi olevan taas tänään. Lämmintä on kanssa varmaan nyt jo lähempänä 20 astetta ja aurinko paistaa. Oikein kyllä viimeisen päälle olosuhteet taas. Meillä olisi tästä nyt joku 10 kilometriä tai pikkusen reilu matkaa jäljellä. Vielä 9 yöksi laitetaan teltta pystöön ja huomenna sitten aikaisin aamulla suunnataan siitä kotimatkalle. Yllättävän paljon tuntuu tässä jokivarressa olevan vielä sääskiä, mäkäriä ja polttiaisia jäljellä. Tuolla ylempänä tunturissa kun oltiin, niin siellä niitä ei juurikaan enää ollut, mutta nyt taas kun tähän alemmaksi laskeuduttiin, niin täällä niitä kyllä riittää. Tämmöiseen paikkaan päätettiin pistää leiri viimeiseksi yöksi. Ollaan tässä joen törmällä. Jäi joku semmonen 1,5 kilometriä huomiselle vielä matkaa. On kyllä tosi nätti paikka. Aukeaa ihan mahtavat näkymät tonne vastapuolelle ja komeen näköinen se on tää jokiranta ihan ylipäätään vaan. Meillä alkaa reissu tulla tässä pikkuhiljaa päätökseen. Hörpitään tässä enää teet loppuun ja lähdetään sen jälkeen pikkuhiljaa tonne makuupussien suuntaan. Aamulla sitten aikaisin kotimatkalle. On ollut kyllä hyvä viikko ja hieno reissu. On jotenkin sattunut niin monennäköisiä olosuhteita tähän ja ollaan niin monipuolisesti ainakin omasta mielestä erityyppisissä maisemissa ja maastoissa liikuttu, että on kyllä sillä tavalla täyttänyt kaikki odotukset ja paljon enemmänkin. Taisit tossa suurin piirtein vuosi sitten sanoa, että jossain kohtaa haluaisit tänne Muotkaan suuntaan ruska-aikaa, niin
Joo, suunnittelu alkoi hyvissä ajoin. Mutta siis kyllähän täällä tätä ruskaa jo on tässä kohtaa. Ehkä se ei ollut niin pitkällä kuin mitä ehkä joinakin vuosina varmaan on ollut, en tiedä. Jotenkin oli vielä vihreätäkin. Niin, jonkun verran on. Mutta on täällä toisaalta sitten, varsinkin sillä avotunturissa oli kyllä komeasti jo sitten Sitä maaruskaa. punertavaa maaruskaa ja hienosti on monin paikoin noin koivut kyllä. Tuommoisia kellertävää oransseja ja jotenkin ylipäätään tässä on niinku semmonen, noita sävyeroja on niin mahtavasti ja sillä tavalla kontrastia, että se vaan näyttää kyllä omaa silmään tosi nätiltä. Että en mä tiedä minkälainen ruska tänä vuonna täällä sitten parhaimmillaan on tulossakaan, mutta tosi hienoa se on kyllä ollut jo nyt. Mutta oli mukavaa, että nyt niin päästiin kumminkin tälleen aika lämpimissä olosuhteissa olemaan, kun kesäreissut meni viileissä. Ihan totta. No joo, nämä hyönteiset yllätti, mutta no se nyt on tätä ulkona liikkumiseen liittyvää. Niin se vähän on. Ja no reittisuunnitelmatkin meillä muuttu vähän. Niinhän ne vähän muuttu. Mutta ei se nyt haitannut oikeastaan, että olosuhteiden mukaan täällä on menty ja päästiin tavallaan sitten kuitenkin niin kuin minun mielestä hienoja reittejä kulkemaan joka tapauksessa. Ehdottomasti, että alunperinhän meillä oli ajatuksena, että oltaisiin varmaan niin kuin noustu tuonne Peltoaivin päälle ja sieltä jatkettu sitten sinne Kuorvikotsalle saakka. Sitten tultu ehkä nimenomaan tätä puolta jokea takaspäin, mutta siinä nyt kävi sillä tavalla, että silloin justiin niinä päivinä, kun olisi kannattanut tai olisi niin kuin aikataulujen puolesta ollut ne päivät, että oltaisiin sinne Peltoaivillekin voitu nousta, niin ne oli nimenomaan ne kaikista sumuisimmat päivät ja eihän siltä tunturihuippua näkynyt ollenkaan. Sinne ei ollut mitään järkeä lähteä siinä kohtaa kiipeämään, mutta päästiin huiputtaan sitten noita pikkasen matalampia tuntureita ja jollain tavalla jopa niin kuin sieltä kun avautui ne maisemat tänne Peltoaivinkin suuntaan, niin ne oli kyllä vähintään varmasti yhtä näyttävät kuin olisi ollut tuolta itse Peltoaivin huipulta. Tuli hyvin esiin se viereisten korkeampien tuntureiden jylhyys vielä siinä. Ja joo, eihän sitä niin sen korkean tunturin päältä välttämättä samalla tavoin niin huomaa, niin, että miten se on ihan totta. Piirtyy siihen muuhun maastoon. Siinä mielessä se, että vähän reittisuunnitelmia muokattiin, niin ei kyllä millään tavalla tätä reissua huonommaksi muuttanut, vaan jopa päinvastoin. Saatiin muutama kalaakin. Ei tämä välttämättä mikään kalareissu varsinaisesti ollut, mutta kalastusvälineet on toki aina mukana. Ja tässä nyt sitten onnistuttiin kumminkin muutamia järviä tuohon matkalle haalimaan ja Peltojärvellä muutama harri siinä. No yksi mittaharri ja muutama alamittainen sitten saatiin ja aikaisemmin siinä hauki paistettiin. Et ihan päästiin kalaakin paistamaan ja se on aina positiivinen juttu se. Meillä ei varmaan tässä kohtaa ole tämä enempää sanottavaa. Ei muuta kuin kiitoksia vaan ja me lähdetään. Aamulla ajeleen kotiin päin ja suunnittelee seuraavia reissuja. Palataan niiden merkeissä.